No niin. Okei. No, ensin You go, girl. mä haluaisin kiittää teitä, kun olette ollut niin paljon tukena nyt koko Mark-jutun kanssa. Ja sitten, kun tää on loppuviikko, on ollut tällainen niin tosi koskainen ja näin, niin mä oon tosi onnellinen ja mä oon tosi onnekas, että mulla on niin kaikki teijät. Ja kun mä oon soitellut teille, sit käynyt teille ja sit tilkennut teille. Se on tosi hyvä, että mulla on ollut joku, kenen luo mennä. Sitten Joonas, sä oot kestänyt mua, vaikka mä en oo aina ollut sulle maailman mukavin ihminen. Me just tänään katsottiin vanhojen tanssivideoita, joka oli laittanut YouTubeen. Sitten mä huomasin, kuinka täydellisiä me ollaan siinä eturivissä ja miten niin kohdalleen meillä menee kaikki jutut. Ja kukaan ei sit vaan ikinä oppinut siitä niin näiden kohdat. Anyway. Silloin kun meillä oli noin vanhan tanssit, niin me oikeasti näytettiin niin hyvältä yhdessä, että mun äiti tuli sen jälkeen kysyä, että onks mä sun kanssa yhdessä. Se ei tiedä, että sä oot homma. Mä raivosin siitä, että et nyt voi ajatella, että kaikki niinku pojat niinku, you know. Yeah. You're not all my boyfriends, just these three. Yeah. Sitten vielä niinku sun kanssa etenkin nää niinku loppukevään enkun tunnit on ollut paljon parempia, koska siis mä en oo kestänyt olemaan siellä yhtään. Ja sitten aina kun me ruvettiin siellä tunnilla heti alussa repeä jollekin tyhmille jutun, niin Gary vaan heitti meidät kaikki ulos. Ja se on niinku se on valtavasti apua, kun ei oo tarvinnut istua siellä kuuntelemassa filosofiaa. Niin mä kiitän niistä englannin tunneista. Sitten Vade. Näin voikin mennä. Okay. Sun kanssa on niinku tosi ihanaa puhua paskaa kaikista. Ja sä otat aina mun kaikki ideat vastaan, olipa ne kuin huonoa tahansa. Ja sä et ikinä sano ei niille, sä suostut mihin vaan. Me pidettiin teillä Markille tosi hieno suomalainen päivä, vaikka sä et tuntenut koko tyyppiä. Sä luotit täysin siihen, niin mitä mieltä mä olin siitä. Ja sä otit sen ihan sika hyvin vastaan niin tuntemattomaksi ihmiseksi ja mentiin kaikki yhdessä alasti saunaan. Se oli hienoa. Ja sitten vielä kaiken lisäksi tällä viikolla sä oot tukenut mua koko mun kastosuunnitelman läpi, vaikka se ei oo kaikkien mielestä ollut. Sorry! Se oli aivan loistava. Okay. Sä et oo myöskään ikinä sanonut ei baari-illoille, eikä sille, että voidaanko tulla teille yöksi. Mä en ikinä kuullut vastausta ei, tai voidaanko tulla teille juomaan. Sä oot tosi positiivinen ihminen ja sä oot todennäköisesti maailman paras host. Ja teillä pidetään the best sleepovers. Ja se on niinku todistettu tässä viimeisten vuoden aikana. Kaikki class reunionit siellä. Ja definitely. Koska meidän sleepoverit on oikeesti ollut mun mielestä aika legendaarisia. Kyllä. Sitten Johanna. Ne jotka muistaa. Sä oot meidän järkevin ihminen, sä pidät meille kaikki järjissä. Sä oot looginen ja te ootte Vadenkaan varmaan ihanimmat alkoholistit ikinä. Tapoimaan. Ja ilman teitä mä en näekään, miten vois olla mukaan bileitä, koska te innostatte mut juomaan. Yli mun omien rajojen. It's true. It's true. Ja se on todistettu joka kerta, kun mä oon teidän kanssa juomassa, koska mä oon oksettainen niin paljon. Voin itsekin juontaa. Siis teille. Nyt viimeisen vuoden aikana etenkin sä oot piristänyt tosi paljon mun matikan ja psykan tunteja. Ja nykyään mä motivoin aina itseäni quoteaamalla Johannaa. The quote is: nyt ei nössöillä. Näinkö se sanoo? Just vähän ennen finalsia, kun me harjoiteltiin jotain ja me tehtiin helppoja tehtäviä, sit tuli joku tosi vaikea vastaan ja sit mä olin silleen, että joo, ei jaksa. Ja Johannes sanoi, että nyt ei nössöillä ja me tehtiin se ja me tehtiin matikkaa 9 tuntia putkeen. Ja siitä on tullut mun elämäni motto nyt. Ei nössöillä. Se on aika kuultu monta kertaa. Se on hyvä. Okei. Okay. Lode. Sä et oo myöskään ikinä sanonut mulle ei, etten vois tulla teille. Mulla on mennyt himassa hermot kaikkiin. Se on niin ihana, kun se on ihanaa, kun mä aina tiedän mistä sä puhut, vaikka sä et sano mitään loogista, ettei mitään mistä saisi selvää. Mut mä tiedän mistä sä kysyt, mä tiedän mitä biisiä sä ajattelet, vaikka sä sanot vain, että mikä se yksi biisi oli, mikä eilen soi.
Ja ilman sua mä olisin varmaan tosi läskinyt. Koska siis Lottahan näytti mulle koko satsin ja silloin kun mulla on ollut tosi läski olo, niin sä oot motivoitunut siihen, että me saatiin se iPhone app, me ruvettiin laskea kaloreita ja siitä innostui sitten tekemään kaikkea. Mut eniten mä tuun varmaan kaipaamaan sitä, kun sä pidit mua niin säälittävänä ruoanteon suhteen. Sä teit mulle aina kaiken valmiin. Tai sit sä saadit mulle niin lapselliset ohjeet, voi vaan antaa. Yksi asia kerrallaan. Ja viimeksi käytettiin vatkaita siitäkin, oli tosi hyvin ohjeet, että ensin se pistetään sinne ja sitten laitetaan sähkö ja sitten se pidetään. Musta tuntuu tosi nyt tyhjältä, että kun mä lähden Englantiin, niin mä en kuule niitä sun outoja kaikki raivoja, kiljahduksia, tämmösiä kohtauksia, mitä sä saattaa aina joku kun sä imitoit, miten Moona on reagoinut, mut aivan niinku 5 kertaa kovemmalla äänellä, mitä se on oikeesti ollut. Ja sitten myös ihan vaan siitä, että vaikka sä lyöt jalkas johonkin pöytään kevyesti, niin sit tulee se huuto. Niin, tuntuu, että elämästä tulee nyt erittäin hiljainen ilman sua ja sun huutoja. Ja kaikille vaan yhteisesti te olette ottanut mua tosi hyvin vastaan silloin kun mä tulin teidän luokalle. Ja mä en ois voinut toivoa, että mulla olisi ollut parempia luokkakavereita. Ja mä haluan pysyä teidän kanssa ystävänä niin kuin forever. Ja Johanna muistaa, että minun synttäreiteni ansiosta hän tavasi Aleksin. Minä olen morsiusneito ja morsiusneitojen kuvut valitaan sen mukaan, mikä Nedalle sopii luokkaita. Kyllä. Siinä oli kaikki, mitä mun piti sanoa teille. Group hug. Sen kippistää. Pitäis nyt kippistää, mutta... Hei, ei mitään tommoista tylsää. Group hug. Ei kun syödään nyt. Nyt syödään. Joo. Mun sen jälkeen. Auliita sanoja. Kippistä. Ding.